Kun poliisi astui Vesa-Matti Loirin makuuhuoneeseen elokuussa 2021, he löysivät yöpöydältä vanhan kasettinauhurin ja 3 C-kasettia. Yhdessä niistä oli käsinkirjoitettu teksti. Älkää kuunnelko, vain pojille. Nauhat olivat täynnä Veskun ääntä, mutta se ei kuulostanut samalta kuin lavalla tai televisiossa. Hän itki. Hän puhui nimillä, jotka eivät enää vastanneet. Hän kuiskasi anteeksi pyyntöjä tyhjyyteen. Nämä nauhat katosivat virallisesta kuolinpesäselvityksestä 3 viikon kuluttua. Kuka halusi ne piilottaa? Miksi Vesku nauhoitti niitä öisin yksin? Ja kenelle hän oikeasti puhui, kun kaikki muut nukkuivat? Suomi tunsi Vesa-Matti Loirin miehenä, joka sai koko kansan nauramaan. Uuno Turhapuro oli kansallinen instituutio, hahmo, joka yhdisti sukupolvia. Mutta kameran sammuttua Vesku ei ollut enää se iloinen klovni. Hän oli mies, joka kantoi taakkaa, josta kukaan ei tiennyt. Hänen lähipiirinsä kertoo nyt ensimmäistä kertaa. Vesku ei nukkunut öisin. Hän istui pimeässä olohuoneessa, tupakka kädessä, ja tuijotti tyhjää tuolia. Joskus hän puhui sille ääneen. Naapurit kuulivat hänen äänensä seinien läpi, mutta eivät koskaan toista ääntä. Kenen kanssa hän keskusteli? Miksi hän tarvitsi pimeyttä ja yksinäisyyttä näihin hetkiin? Ja miksi hänen vaimonsa Seija kielsi vieraita tulemasta taloon tiettyinä öinä? Tämä ei ole tarina menestyksestä. Tämä on tarina miehestä, joka menetti kaiken, mitä rakasti, mutta joutui silti jatkamaan hymyilyä. Tarina isästä, joka ei koskaan päässyt eroon syyllisyydestä. Ja tarina salaisuudesta, joka oli niin raskas, että se mursi hänet lopulta sisältäpäin. Kun Vesku kuoli heinäkuussa 2021, viralliset lausunnot puhuivat pitkästä sairaudesta ja rauhallisesta poismenosta. Mutta ne, jotka olivat hänen vierellään viimeisinä viikkoina, kertovat jotain aivan muuta. He kertovat miehestä, joka odotti jotakuta. Miehestä, joka kuiskasi. He tulevat hakemaan minut pian. Ketä hän odotti ja miksi hän vaikutti helpottuneelta, kun loppu lähestyi? Vesa-Matti Loiri syntyi tammikuussa 1947 Helsingissä, sodan jälkeiseen Suomeen, joka yritti rakentaa itseään uudelleen raunioista. Hänen perheensä ei ollut rikas, mutta heillä oli jotain arvokkaampaa. Musiikkia. Veskun isä soitti harmonikkaa työväentaloilla ja äiti lauloi kirkossa. Pieni Vesku oppi laulamaan ennen kuin oppi kunnolla puhumaan. Hän oli lahjakas lapsi, joka osasi matkia kaikkia ympärillään. Naapurit nauroivat, kun pikkupoika esitti aikuisten ääniä ja eleitä. Mutta jo silloin, kun Vesku oli vain 6-vuotias, hänen äitinsä huomasi jotain outoa. Poika puhui joskus tyhjälle tuolille. Kun äiti kysyi, kenelle hän puhuu, Vesku vastasi, pojalle, joka asuu seinässä. Äiti ajatteli sen olevan vain lapsen mielikuvitusta. Mutta Vesku jatkoi näitä keskusteluja vuosia. Kun Vesku oli 13, hänen isänsä kuoli sydänkohtaukseen. Se oli ensimmäinen kerta, kun perhe näki Veskun itkevän. Hän itki 3 päivää putkeen, eikä syönyt mitään. Hautajaisten jälkeen hän muuttui. Hän ei enää puhunut tyhjille tuoleille. Hän sulkeutui sisäänpäin. Mutta samaan aikaan hän alkoi harjoitella musiikkia pakkomielteisesti. Hän soitti kitaraa aamuun asti, kunnes sormet vuotivat verta. Äiti yritti pysäyttää häntä, mutta Vesku sanoi, minun täytyy olla hyvä. Minun täytyy olla paras. Miksi? Kenelle hän halusi todistaa? Vai pakeniko hän jotain, mitä ei voinut nimetä? 16-vuotiaana Vesku liittyi ensimmäiseen bändiinsä. He soittivat tanssilavoilla ympäri Etelä-Suomea. Vesku oli karismaattinen, lahjakas ja kaunis. Tytöt huusivat hänen nimeään ja miehet halusivat olla hänen kaltaisiaan. Mutta bändin jäsenet muistavat jotain, mistä ei puhuttu julkisuudessa. Keikkojen jälkeen, kun muut juhlivat ja joivat, Vesku katosi. He löysivät hänet usein yksin bussissa tai hotellihuoneessa, istumassa pimeässä. Kun häntä kysyttiin, hän sanoi vain, ajattelin vanhaa ystävää.
Ketä hän tarkoitti? Kukaan ei tiennyt Veskulle vanhaa ystävää, joka olisi kuollut. Mutta hän puhui tästä ystävästä, kuin tämä olisi ollut todellinen. Kuin tämä olisi ollut läsnä. Vuonna 1968 Vesku sai läpimurtonsa. Hän lauloi kappaleen Erottamattomat, joka nousi listojen kärkeen. Suomi rakastui häneen. Hän oli nuori, lahjakas ja täynnä elämää. Mutta samana vuonna tapahtui jotain, mistä Vesku ei koskaan puhunut julkisesti. Hänen äitinsä löydettiin kuolleena koristaan. Virallinen kuolinsyy oli sydänkohtaus, mutta lähipiiri tiesi totuuden. Hän oli ottanut liikaa unilääkkeitä. Oli se vahinko vai ei, sitä ei koskaan selvitetty. Vesku ei mennyt äitinsä hautajaisiin. Hän oli tuolloin kiertueella ja hänen managerinsa sanoi, että show must go on. Mutta ne, jotka näkivät Veskun tuona aikana, kertovat, että hän muuttui. Hän alkoi juoda enemmän. Hän alkoi eristäytyä. Ja hän alkoi puhua taas tyhjille tuoleille. Vuonna 1970 Vesku tapasi Seijan. Hän oli nuori, kaunis ja täynnä elämän iloa. Vesku rakastui häneen heti. He menivät naimisiin vuonna 1971 ja Seija synnytti heidän ensimmäisen poikansa vuonna 1972. Vesku oli onnellinen. Hän puhui haastatteluissa siitä, kuinka isyys muutti hänet, kuinka hän halusi olla parempi mies. Mutta kotona tilanne oli toinen. Seija kertoo nyt ensimmäistä kertaa. Vesku ei nukkunut öisin. Hän käveli talossa edestakaisin, tupakoi ja joi viiniä. Joskus hän meni vauvan huoneeseen ja vain tuijotti häntä tuntitolkulla. Kun Seija kysyi, mikä on vialla, Vesku sanoi, pelkään, että menetän hänet. Pelkään, että he vievät hänet minulta. Ketkä he? Seija ei ymmärtänyt, mutta Vesku ei selittänyt enempää. Vuonna 1974 syntyi toinen poika. Vesku vaikutti ulospäin onnelliselta. Hän hymyili lehdissä, poseerasi perhekuvissa ja puhui siitä, kuinka täydellistä hänen elämänsä oli. Mutta sisällä hän hajosi. Hänen lähimmät ystävänsä kertovat, että Vesku alkoi puhua oudoista asioista. Hän sanoi, että hän näki unia, joissa hänen poikansa kuolivat. Hän sanoi, että hän kuuli ääniä, jotka varoittivat häntä. Hän sanoi, että hän tiesi, että jotain kauheaa tulisi tapahtumaan. Ystävät ajattelivat, että se oli vain stressi ja väsymys. Mutta Vesku tiesi jotain, mitä muut eivät tienneet. Hän tiesi, että hänen menneisyytensä tulisi hakemaan häntä. Ja hän tiesi, että hinta olisi korkea. Mutta mikä oli se menneisyys? Mitä Vesku oli tehnyt? Ja miksi hän uskoi, että hänen poikansa maksaisivat siitä hinnan? Vastaukset ovat niin järkyttäviä, että ne muuttavat kaiken, mitä luulimme tietävämme Vesa-Matti Loirista. Mutta ennen kuin voimme ymmärtää loppua, meidän täytyy palata alkuun. Meidän täytyy palata aikaan, jolloin Vesku oli vain pieni poika, joka puhui seinässä asuvalle pojalle. Sillä se poika ei ollut mielikuvitusta. Se poika oli todellinen. Ja hän odotti Veskua koko hänen elämänsä ajan. Vuonna 1979 Vesa-Matti Loiri oli Suomen suurin tähti. Hän oli laulaja, näyttelijä ja koomikko. Uuno Turhapuro-elokuvat keräsivät miljoonia katsojia ja Veskun levyt myivät kultaa. Hän oli mies, jolla oli kaikki. Raha, maine, perhe ja rakkautta. Mutta ne, jotka tunsivat hänet oikeasti, näkivät totuuden. Vesku oli tyhjä sisältä. Hän hymyili kameroille, mutta kotona hän istui pimeässä ja joi itsensä tajuttomaksi. Seija yritti auttaa häntä, mutta Vesku työnsi hänet pois. Hän sanoi, että kukaan ei voinut ymmärtää. Hän sanoi, että hän kantoi taakkaa, joka oli liian raskas jaettavaksi. Mutta mitä se taakka oli? Veskun läheinen ystävä, joka haluaa pysyä nimettömänä, kertoo nyt ensimmäistä kertaa. Vesku puhui hänelle kerran siitä, mitä tapahtui hänen lapsuudessaan. He istuivat Veskun kotona, oli myöhäinen yö ja Vesku oli juonut liikaa.
Hän alkoi itkeä ja kertoi tarinan, joka oli niin järkyttävä, että ystävä ei uskonut sitä ensin. Vesku kertoi, että kun hän oli 6-vuotias, hänen perheensä asui pienessä asunnossa Helsingin Kalliossa. Heidän naapurinsa oli yksinäinen vanha mies, joka asui yksin. Mies oli ystävällinen ja tarjosi usein Veskulle karkkia. Veskun vanhemmat luottivat mieheen ja he antoivat Veskun käydä hänen luonaan leikkimässä. Mutta se mies ei ollut ystävällinen. Hän oli hirviö. Vesku kertoi ystävälleen, että mies teki hänelle asioita, joista hän ei voinut puhua. Asioita, jotka satuttivat. Asioita, jotka tekivät hänestä likaisen. Vesku sanoi, että hän yritti kertoa äidilleen, mutta äiti ei uskonut. Hän sanoi, että Vesku vain keksi tarinoita. Hän sanoi, että naapuri oli hyvä mies ja Veskun täytyi olla kiitollinen, että joku välitti hänestä. Joten Vesku vaikeni. Hän kärsi hiljaa. Ja hän alkoi puhua tyhjille tuoleille, koska se oli ainoa tapa selvitä. Hän loi itselleen ystävän, pojan, joka ymmärsi häntä. Pojan, joka ei koskaan satuttanut häntä. Pojan, joka asui seinässä ja kuunteli häntä öisin. Mutta tarina ei lopu tähän. Kun Vesku oli 9-vuotias, naapuri katosi. Hänet löydettiin kuolleena asunnostaan viikon kuluttua. Virallinen kuolinsyy oli sydänkohtaus, mutta poliisi löysi asunnosta jotain, mikä järkytti heitä. He löysivät valokuvia. Satoja valokuvia lapsista. Lapsia, jotka olivat alastomia. Lapsia, jotka itkivät. Lapsia, joita oli satuttanut. Ja yhdessä niistä kuvista oli pieni poika, jolla oli tummat hiukset ja suuret silmät. Poika, joka näytti Veskulta. Poliisi yritti selvittää, ketkä lapset olivat, mutta useimmat kuvat olivat liian vanhoja tai epäselviä. Asia haudattiin. Kukaan ei halunnut puhua siitä. Kukaan ei halunnut myöntää, että heidän naapurinsa oli ollut pedofiili. Veskun ystävä sanoo, että kun Vesku kertoi tämän tarinan, hän itki niin kovaa, että hän ei voinut hengittää. Hän sanoi, että hän ei koskaan päässyt eroon siitä tunteesta. Siitä tunteesta, että hän oli likainen. Siitä tunteesta, että hän oli jotenkin syyllinen. Ja hän sanoi, että hän pelkäsi, että sama tapahtuisi hänen pojilleen. Hän pelkäsi, että maailma oli täynnä hirviöitä, jotka odottivat tilaisuuttaan. Hän pelkäsi, että hän ei voisi suojella heitä. Ja hän pelkäsi, että hänen menneisyytensä tulisi hakemaan häntä. Että se poika seinässä, se mielikuvitusystävä, oli oikeasti hänen oma haavoittunut lapsensa, joka ei koskaan päässyt vapaaksi. Mutta miksi Vesku ei koskaan hakenut apua? Miksi hän ei mennyt terapiaan tai puhunut julkisesti? Vastaus on yksinkertainen. Hän pelkäsi. Hän pelkäsi, että jos hän kertoisi totuuden, ihmiset näkisivät hänet toisin. He näkisivät hänet uhrina, ei sankarina. He näkisivät hänet rikkinäisenä, ei täydellisenä. Ja hän pelkäsi, että se tuhoaisi hänen uransa. Joten hän vaikeni. Hän hautasi salaisuutensa syvälle sisäänsä ja hän yritti selvitä päivä kerrallaan. Mutta salaisuudet eivät pysy haudattuina ikuisesti. Ne nousevat pintaan kuin ruumiit vedestä. Ja Veskun salaisuus alkoi nousta pintaan vuonna 1982. Silloin tapahtui jotain, mikä muutti kaiken. Jotain, mikä teki Veskun peloista totta. Jotain, mikä mursi hänet lopullisesti. Veskun vanhin poika oli tuolloin 10-vuotias. Hän oli iloinen, älykäs ja täynnä elämää. Hän rakasti isänsä yli kaiken. Mutta eräänä päivänä hän tuli kotiin koulusta ja oli hiljainen. Seija kysyi, mikä oli vialla, mutta poika ei vastannut. Hän meni huoneeseensa ja sulki oven. Vesku meni hänen luokseen ja yritti puhua hänen kanssaan. Poika alkoi itkeä. Hän kertoi, että koulun vanhempi poika oli satuttanut häntä. Hän kertoi, että poika oli tehnyt hänelle asioita, joista hän ei halunnut puhua. Hän kertoi, että hän pelkäsi. Vesku tunsi, kuinka hänen maailmansa romahti. Hän tunsi, kuinka kaikki hänen pelkonsa toteutuivat. Hän halasi poikaansa ja lupasi, että hän suojelisi häntä. Hän lupasi,
että hän ei antaisi kenenkään satuttaa häntä enää koskaan. Mutta sisällään Vesku tiesi, että hän oli epäonnistunut. Hän oli epäonnistunut isänä. Hän oli epäonnistunut suojelijana. Ja hän oli epäonnistunut ihmisenä. Hän oli antanut saman asian tapahtua hänen pojalleen, mikä oli tapahtunut hänelle itselleen. Vesku meni koululle ja vaati, että asialle tehtäisiin jotain. Mutta koulu ei halunnut skandaalia. He sanoivat, että se oli vain poikien leikkiä. He sanoivat, että Veskun poika oli liian herkkä. He sanoivat, että Vesku oli liian suojeleva. Vesku raivostui. Hän huusi ja uhkasi. Mutta lopulta hän ymmärsi, että kukaan ei välittänyt. Kukaan ei halunnut auttaa. Kukaan ei halunnut myöntää, että jotain kauheaa oli tapahtunut. Aivan kuten hänen omassa lapsuudessaan. Vesku vei poikansa pois koulusta ja piti hänet kotona. Hän ei päästänyt häntä ulos. Hän ei päästänyt ketään lähelle. Hän muuttui pakkomielteiseksi. Seija yritti puhua järkeä hänelle, mutta Vesku ei kuunnellut. Hän sanoi, että maailma oli vaarallinen paikka. Hän sanoi, että hän ei luottanut kehenkään. Hän sanoi, että hän oli ainoa, joka saattoi suojella poikiaan. Mutta todellisuudessa hän vain tuhosi heitä. Hän tuhosi heidän lapsuutensa. Hän tuhosi heidän onnellisuutensa. Ja hän tuhosi itsensä. Vuonna 1984 Veskun vanhin poika yritti itsemurhaa. Hän oli vain 12 vuotta vanha. Hän oli eristäytynyt, masentunut ja täynnä vihaa. Hän oli kirjoittanut päiväkirjaansa: "Isä ei ymmärrä. Hän luulee suojelevansa minua, mutta hän vain satuttaa minua. Haluan vain olla normaali. Haluan vain olla vapaa." Seija löysi hänet ajoissa ja he veivät hänet sairaalaan. Vesku istui sairaalan käytävällä ja itki. Hän itki ensimmäistä kertaa vuosiin. Hän itki, koska hän ymmärsi, että hän oli tehnyt saman virheen kuin hänen äitinsä. Hän ei ollut uskonut. Hän ei ollut kuunnellut. Hän oli ollut niin kiinni omassa traumassaan, että hän oli sokea poikansa kärsimykselle. Mutta vielä pahempaa oli tulossa, sillä Veskun toinen poika oli myös kärsimässä. Hän oli hiljainen, vetäytyvä ja täynnä pelkoa. Hän ei puhunut kenellekään, hän ei luottanut kehenkään. Ja hän alkoi nähdä asioita, jotka eivät olleet siellä. Hän alkoi puhua tyhjille tuoleille, aivan kuten hänen isänsä, aivan kuten hänen isoisänsä. Kirous jatkui. Trauma siirtyi sukupolvelta toiselle, ja Vesku tiesi, että hän oli vastuussa. Hän oli vastuussa kaikesta. Mutta miksi Vesku ei hakenut apua? Miksi hän ei vienyt poikiaan terapiaan? Miksi hän ei mennyt itse terapiaan? Vastaus on monimutkainen. Osittain se oli häpeää, osittain se oli pelkoa, osittain se oli ylpeyttä. Mutta ennen kaikkea se oli sitä, että Vesku ei uskonut, että kukaan voisi auttaa. Hän uskoi, että hän oli tuomittu. Hän uskoi, että hänen menneisyytensä oli kirous, joka seuraisi häntä hautaan asti. Ja hän uskoi, että hänen poikansa olivat tuomittuja samaan kohtaloon. Vuonna 1986 Vesku alkoi nauhoittaa kasetteja. Hän nauhoitti niitä öisin, kun kaikki muut nukkuivat. Hän puhui niihin kuin ne olisivat olleet päiväkirja. Hän puhui niihin kuin ne olisivat olleet tunnustus. Hän puhui niihin kuin ne olisivat olleet viimeinen viesti maailmalle. Hän puhui pojilleen, jotka eivät enää kuunnelleet häntä. Hän puhui äidilleen, joka oli kuollut. Hän puhui sille pojalle seinässä, joka oli ollut hänen ainoa ystävänsä. Ja hän puhui Jumalalle, vaikka hän ei uskonut, että Jumala kuunteli. Näillä kaseteilla Vesku kertoi kaiken. Hän kertoi lapsuudestaan. Hän kertoi naapurista. Hän kertoi kuvista. Hän kertoi häpeästään. Hän kertoi pelostaan. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli epäonnistunut isänä. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli epäonnistunut ihmisenä. Ja hän kertoi siitä, kuinka hän halusi kuolla. Kuinka hän halusi vain, että kipu loppuisi. Kuinka hän halusi vain, että kaikki loppuisi. Mutta hän ei kuollut.
ei vielä. Hän jatkoi elämistä, koska hänen täytyi. Hän jatkoi hymyilyä, koska hänen täytyi. Hän jatkoi näyttelemistä, koska hänen täytyi. Mutta sisällä hän oli kuollut jo kauan sitten. Sisällä hän oli vain tyhjä kuori, joka odotti, että joku tulisi ja murskaisi sen lopullisesti. Ja se joku oli tulossa. Se joku oli odottanut koko ajan. Se joku oli se poika seinässä. Se poika, joka ei ollut koskaan päästänyt irti. Se poika, joka halusi Veskun takaisin. Mutta ennen kuin voimme ymmärtää, kuka se poika todella oli, meidän täytyy ymmärtää, mitä tapahtui seuraavaksi. Meidän täytyy ymmärtää, kuinka Veskun elämä muuttui helvetiksi. Kuinka hänen perheensä hajosi. Kuinka hänen uransa romahti. Ja kuinka hän lopulta menetti kaiken, mitä hän oli yrittänyt suojella. Sillä vuonna 1989 tapahtui jotain, mikä muutti kaiken. Jotain, mikä teki Veskusta elävän kuolleen. Jotain, mikä teki hänestä miehen, joka puhui kuolleille. Veskun kotikaupungissa Tampereella oli pieni baari nimeltä Kultainen Kukko. Se oli paikka, jossa tavalliset ihmiset eivät käyneet. Siellä kokoontui 5 miestä joka kuukauden ensimmäisenä perjantaina. Teatterinjohtaja, joka päätti, ketkä näyttelijät saivat rooleja. Levyyhtiön pomo, joka kontrolloi, kenen musiikkia soitettiin radiossa. Poliisipäällikkö, joka tiesi kaikkien salaisuudet. Rikollispomo, joka hallitsi kaupungin yöelämää. Ja Vesa-Matti Loiri. Nämä tapaamiset eivät olleet virallisia. Niitä ei kirjattu mihinkään. Mutta juuri siellä, savun ja viinan keskellä, tehtiin päätökset, jotka muuttivat ihmisten elämät. Päätettiin, kuka nousi tähdeksi ja kuka katosi. Päätettiin, kenen skandaalit haudattiin ja kenen annettiin palaa julkisuudessa. Vesku istui siellä, koska hänen täytyi. Koska jos hän olisi kieltäytynyt, hänen uransa olisi ollut ohi. Mutta mitä hän joutui tekemään näissä tapaamisissa? Mitä häneltä vaadittiin vastineeksi suojeluksesta? Ja miksi hän alkoi juoda itsensä tajuttomaksi jokaisen tapaamisen jälkeen? Veskun entinen manageri, joka haluaa pysyä nimettömänä, kertoo nyt ensimmäistä kertaa totuuden. Hän sanoo, että nuo tapaamiset eivät olleet vain liikenneuvotteluja. Ne olivat valtapeliä. Siellä jaettiin tietoa, uhkailtiin ja tehtiin sopimuksia, jotka olivat laittomia. Vesku ei ollut siellä vapaaehtoisesti. Hänet oli kutsuttu sinne vuonna 1983, kun hänen uransa oli huipussaan. Levyyhtiön pomo oli sanonut hänelle, sinulla on 2 vaihtoehtoa. Joko tulet mukaan tai menetät kaiken. Vesku oli kysynyt, mitä se tarkoitti. Pomo oli hymyillyt ja sanonut, meillä on valokuvia. Valokuvia sinusta ja eräästä nuoresta naisesta, joka ei ole vaimosi. Valokuvia, jotka tuhoaisivat perheesi ja urasi. Mutta jos tulet mukaan, nuo kuvat katoavat. Ja me autamme sinua pysymään huipulla. Vesku oli tiennyt, että hänellä ei ollut vaihtoehtoa. Hän oli mennyt mukaan. Ja hän oli joutunut helvettiin. Managere kertoo, että jokaisessa tapaamisessa Veskun täytyi kertoa jotain. Jotain henkilökohtaista. Jotain, mitä muut voisivat käyttää häntä vastaan. Se oli heidän tapansa varmistaa, että kukaan ei pettäisi ryhmää. Vesku kertoi heille asioita, joita hän ei ollut kertonut edes vaimolleen. Hän kertoi lapsuudestaan. Hän kertoi naapurista. Hän kertoi pelostaan. Ja he käyttivät sitä häntä vastaan. He muistuttivat häntä siitä joka kerta, kun hän yritti vastustaa. He sanoivat, muista Vesku, me tiedämme. Me tiedämme, mitä sinulle tapahtui. Me tiedämme, millainen mies sinä olet. Ja jos et tee, mitä me sanomme, koko Suomi tulee tietämään. Vesku oli vanki. Vanki omassa elämässään. Vanki omassa menestyksessään. Mutta mikä oli pahin asia, mitä he vaativat häneltä? Manageri vaikenee hetkeksi. Sitten hän sanoo. He vaativat häntä tuomaan poikansa mukaan. Vesku oli kieltäytynyt. Hän oli huultanut, itkenyt ja uhannut. Mutta he olivat vain naureet. He olivat sanoneet, sinun ei tarvitse tehdä mitään.
Vain tuo heidät yhteen tilaisuuteen. Vain anna heidän nähdä, millaista on olla kuuluisan isän poika. Se on kaikki. Vesku oli tiennyt, että se ei ollut kaikki. Hän oli tiennyt, mitä he todella halusivat. He halusivat päästä lähelle hänen poikiaan. He halusivat saada heistä otteen. He halusivat jatkaa kierrettä. Ja Vesku oli tiennyt, että jos hän suostuisi, hän olisi yhtä paha kuin se naapuri, joka oli satuttanut häntä lapsena. Joten hän oli kieltäytynyt. Hän oli sanonut, tehkää mitä haluatte, julkaiskaa kuvat, tuhotkaa urani, mutta ette saa poikiani. Ja he olivat tehneet juuri niin. Vuonna 1989 ilmestyi lehtiartikkeli, jossa väitettiin, että Vesku oli pettänyt vaimoaan lukuisten naisten kanssa. Artikkelissa oli kuvia, jotka oli otettu vuosia aiemmin, mutta jotka näyttivät tuomitsevalta. Seija oli järkyttynyt. Hän oli vaatinut selitystä. Vesku oli yrittänyt kertoa totuuden, mutta kuinka hän olisi voinut? Kuinka hän olisi voinut selittää, että hän oli kiristetty, että hän oli ollut osa salaista ryhmää, että hän oli tehnyt asioita, joita hän ei ollut halunnut tehdä? Seija ei olisi uskonut. Kukaan ei olisi uskonut. Avioliitto alkoi hajota. Seija muutti omaan huoneeseensa. Pojat eivät puhuneet isälleen. Vesku oli yksin. Hän oli menettänyt kaiken, mitä hän oli yrittänyt suojella. Ja hän tiesi, että se oli hänen vikansa. Hän tiesi, että jos hän olisi ollut vahvempi, rohkeampi, parempi, hän olisi voinut estää tämän. Mutta hän ei ollut. Hän oli vain heikko mies, joka oli antanut pelon hallita elämäänsä. Ja nyt hän maksoi siitä hinnan. Mutta tarina ei lopu tähän. Sillä vuonna 1989 tapahtui jotain vielä pahempaa. Jotain, mikä mursi Veskun lopullisesti. Jotain, mikä teki hänestä miehen, joka puhui kuolleille. Hänen vanhin poikansa, joka oli tuolloin 17 vuotta vanha, katosi. Hän lähti kotoaan eräänä iltana ja ei koskaan palannut. Poliisi etsi häntä viikkoja. He löysivät hänen ruumiinsa joesta kuukauden kuluttua. Virallinen kuolinsyy oli hukkuminen, mutta ne, jotka näkivät ruumiin, tiesivät, että se ei ollut onnettomuus. Pojalla oli merkkejä väkivallasta. Hänellä oli mustelmia, hänellä oli murtumia ja hänellä oli jotain kädessään. Pieni paperilappu, jossa luki, isä, anteeksi, en voinut enää. Vesku romahti täysin. Hän ei mennyt hautajaisiin. Hän ei puhunut kenellekään. Hän sulkeutui kotiinsa ja joi. Hän joi viikkoja putkeen. Hän joi, kunnes hän ei enää muistanut omaa nimeään. Ja kun hän lopulta selvisi, hän ei ollut enää sama mies. Hän oli tyhjä kuori. Hän oli elävä kuollut. Ja hän alkoi puhua pojalle, joka ei ollut enää siellä. Hän alkoi puhua hänelle öisin. Hän alkoi nauhoittaa kasetteja hänelle. Hän alkoi uskoa, että poika vieraili hänen luonaan. Että poika antoi hänelle anteeksi. Että poika ymmärsi. Mutta ymmärsikö? Vai oliko se vain Veskun tapa paeta todellisuutta? Tapa paeta syyllisyyttä. Tapa paeta sitä tosiasiaa, että hän oli epäonnistunut isänä. Että hän oli epäonnistunut suojelijana. Että hän oli epäonnistunut ihmisenä. Vastauksia näihin kysymyksiin ei ole. Mutta yksi asia on varma. Veskun elämä ei ollut enää koskaan sama. Hän jatkoi työskentelyä, hän jatkoi näyttelemistä, hän jatkoi laulamista. Mutta hän teki sen kuin robotti. Hän teki sen, koska hänen täytyi. Koska se oli ainoa tapa selvitä. Koska se oli ainoa tapa unohtaa, vaikka vain hetkeksi. Mutta mitä tapahtui sille salaiselle ryhmälle? Mitä tapahtui niille miehille, jotka olivat kiristäneet Veskua? Manageri sanoo, että he jatkoivat. He jatkoivat tapaamisiaan. He jatkoivat valtapeliään. Mutta Vesku ei enää mennyt mukaan. Hän oli rikkonut sopimuksen. Ja he antoivat hänen mennä, koska he tiesivät, että hän oli jo tuhottu. He tiesivät, että hän ei ollut enää uhka. He tiesivät, että hän oli vain varjo entisestään.
Ja he olivat oikeassa. Vesku oli varjo. Varjo, joka käveli maan päällä, mutta eli jo toisessa maailmassa. Maailmassa, jossa hän puhui kuolleille. Maailmassa, jossa hän odotti, että he tulisivat hakemaan hänet. Maailmassa, jossa hän toivoi, että kipu loppuisi vihdoin. Veskun toinen poika selvisi. Hän selvisi, mutta hän ei koskaan toipunut. Hän näki, mitä veljelle tapahtui. Hän näki, kuinka isä romahti. Hän näki, kuinka äiti itki öisin. Ja hän päätti, että hän ei koskaan antaisi kenenkään satuttaa itseään enää. Hän rakensi muurin ympärilleen. Muurin, joka oli niin korkea ja paksu, että kukaan ei päässyt sisään. Ei edes hänen isänsä. Ei edes hänen äitinsä. Hän eli omassa maailmassaan. Maailmassa, jossa hän oli turvassa. Maailmassa, jossa hän ei tarvinnut ketään. Mutta se maailma oli myös vankila. Vankila, josta hän ei koskaan päässyt ulos. Vesku yritti lähestyä häntä. Hän yritti puhua hänelle. Hän yritti selittää. Mutta poika ei kuunnellut. Hän sanoi, sinä teit tämän. Sinä tapoit hänet. Sinä tuhosit meidät. Ja Vesku tiesi, että poika oli oikeassa. Hän oli tehnyt sen. Ehkä ei suoraan, mutta hän oli tehnyt sen. Hän oli tehnyt valintoja, jotka olivat johtaneet tähän. Hän oli ollut heikko. Hän oli ollut pelokas. Hän oli ollut itsekäs. Ja nyt hän maksoi siitä hinnan. Hinta oli hänen toisen poikansa rakkaus. Hinta oli hänen perheensä. Hinta oli hänen mielenterveytensä. Vuonna 1990 Vesku muutti omaan asuntoonsa. Seija ei halunnut häntä enää kotiin. Hän sanoi, että Veskun läsnäolo muistutti häntä kaikesta, mitä he olivat menettäneet. Hän sanoi, että hän ei voinut katsoa Veskua ilman, että hän näki heidän kuolleen poikansa kasvot. Hän sanoi, että hän tarvitsi tilaa. Vesku ymmärsi. Hän muutti pieneen yksiöön Helsingin Kalliossa, samalle alueelle, jossa hän oli asunut lapsena. Samalle alueelle, jossa se naapuri oli asunut. Se ei ollut sattumaa. Vesku halusi palata sinne. Hän halusi kohdata demoninsa. Hän halusi ymmärtää, miksi kaikki oli mennyt niin pieleen. Asunto oli pieni ja synkkä. Siellä oli vain sänky, pöytä, tuoli ja vanha televisio. Vesku ei tarvinnut enempää. Hän ei halunnut enempää. Hän eli kuin munkki. Hän heräsi, joi kahvia, meni töihin, palasi kotiin, joi viiniä ja meni nukkumaan. Joka yö sama rutiini. Joka yö sama tyhjyys. Joka yö sama kipu. Mutta öisin, kun hän ei voinut nukkua, hän istui pöydän ääressä ja puhui kasettinauhurin kanssa. Hän puhui pojilleen. Hän puhui äidilleen. Hän puhui sille pojalle seinässä. Ja hän puhui Jumalalle, vaikka hän ei uskonut, että Jumala kuunteli. Naapurit kuulivat hänen äänensä seinien läpi. He kuulivat, kuinka hän itki. He kuulivat, kuinka hän huusi. He kuulivat, kuinka hän anoi anteeksi antoa. Mutta he eivät koskaan puuttuneet asiaan. He ajattelivat, että se oli vain julkkis, joka oli menettänyt järkensä. He ajattelivat, että se ei ollut heidän asiansa. He ajattelivat, että joku muu auttaisi. Mutta kukaan ei auttanut. Kukaan ei välittänyt. Kukaan ei halunnut tietää totuutta. Sillä totuus oli liian kipeä. Totuus oli liian vaarallinen. Totuus oli liian järkyttävä. Veskun lähipiiri kertoo, että hän alkoi nähdä asioita. Hän alkoi nähdä poikansa. Hän näki hänet kadulla. Hän näki hänet baarissa. Hän näki hänet peilistä. Hän juoksi hänen peräänsä, mutta kun hän saavutti hänet, se ei ollut hänen poikansa. Se oli joku muu, joku vieras. Joku, joka katsoi häntä pelokkaasti ja juoksi pois. Vesku tiesi, että hän oli menettämässä järkensä. Hän tiesi, että hän oli menossa hulluuden partaalle. Mutta hän ei voinut pysäyttää sitä. Hän ei halunnut pysäyttää sitä. Sillä ne hetket, kun hän näki poikansa, olivat ainoat hetket, jolloin hän tunsi jotain. Ainoat hetket,
jolloin hän tunsi olevansa elossa. Vuonna 1991 Vesku meni ensi kertaa mediumin luo. Hän oli lukenut lehdestä naisesta, joka väitti puhuvansa kuolleiden kanssa. Hän oli ajatellut, että se oli hölynpölyä, mutta hän oli myös ajatellut, että mitä hänellä oli hävittävää. Hän meni naisen luo. Nainen asui pienessä asunnossa Espoossa. Hän oli vanha, harmaatukkainen ja ystävällinen. Hän tarjosi Veskulle teetä ja pyysi häntä istumaan. Sitten hän sulki silmänsä ja alkoi puhua. Hän sanoi, täällä on poika, nuori poika. Hänellä on tummat hiukset ja suuret silmät. Hän sanoo, että hän on sinun poikasi. Hän sanoo, että hän haluaa puhua sinulle. Vesku alkoi itkeä. Hän kysyi, mitä hän haluaa sanoa? Nainen vaikeni hetkeksi. Sitten hän sanoi, hän sanoo, että se ei ollut sinun vikasi. Hän sanoo, että hän ymmärtää. Hän sanoo, että hän rakastaa sinua. Vesku itki niin kovaa, että hän ei voinut hengittää. Hän kysyi, onko hän onnellinen? Onko hän turvassa? Nainen hymyili. Hän sanoi, hän sanoo, että hän on rauhassa. Hän sanoo, että hän odottaa sinua. Hän sanoo, että kun sinun aikasi tulee, hän on siellä ottamassa sinut vastaan. Vesku tunsi, kuinka paino putosi hänen hartioiltaan. Hän tunsi, kuinka hän saattoi hengittää ensimmäistä kertaa vuosiin. Hän tunsi, kuinka hän saattoi uskoa, että ehkä, vain ehkä, kaikki tulisi olemaan hyvin. Mutta kun hän lähti naisen luota, hän alkoi epäillä. Hän alkoi miettiä, oliko se todellista. Oliko nainen todella puhunut hänen poikansa kanssa? Vai oliko hän vain sanonut sen, mitä Vesku halusi kuulla? Vai oliko se kaikki vain huijausta? Vesku ei tiennyt. Hän ei koskaan tiennyt. Mutta hän halusi uskoa. Hän tarvitsi uskoa. Sillä ilman sitä uskoa hänellä ei ollut mitään. Ilman sitä uskoa hän oli vain tyhjä kuori, joka odotti kuolemaa. Vesku alkoi käydä mediumin luona säännöllisesti. Hän kävi siellä kerran kuukaudessa. Joka kerta nainen sanoi, että poika oli siellä. Joka kerta nainen sanoi, että poika rakasti häntä. Joka kerta nainen sanoi, että poika odotti häntä. Ja joka kerta Vesku tunsi hetken rauhaa. Hetken, jolloin hän saattoi unohtaa kaiken muun. Hetken, jolloin hän saattoi uskoa, että hän ei ollut yksin. Mutta kun hän palasi kotiin, tyhjyys palasi. Kipu palasi. Syyllisyys palasi. Ja hän tiesi, että hän ei koskaan pääsisi siitä eroon. Ei tässä elämässä. Veskun ystävät yrittivät auttaa häntä. He yrittivät saada hänet lopettamaan mediumin luona käynnit. He sanoivat, että se ei ollut terveellistä. He sanoivat, että se vain piti hänet kiinni menneisyydessä. He sanoivat, että hänen täytyi päästää irti. Mutta Vesku ei kuunnellut. Hän sanoi, te ette ymmärrä. Te ette ole menettäneet lasta. Te ette tiedä millaista se on. Te ette tiedä millaista on elää syyllisyyden kanssa joka päivä. Te ette tiedä millaista on herätä joka aamu ja muistaa, että hän on poissa. Että hän ei koskaan tule takaisin. Että minä en koskaan saa mahdollisuutta sanoa hänelle, kuinka pahoillani olen. Kuinka paljon rakastan häntä. Kuinka paljon toivoisin, että voisin muuttaa kaiken. Ja he eivät ymmärtäneet. Kukaan ei ymmärtänyt. Kukaan ei voinut ymmärtää, sillä Veskun kipu oli niin syvä, niin raaka, niin henkilökohtainen, että sitä ei voinut jakaa. Sitä ei voinut selittää. Sitä ei voinut parantaa. Se oli osa häntä. Se oli hänen identiteettinsä. Se oli hänen elämänsä. Ja hän tiesi, että se tulisi olemaan hänen kuolemansa. Mutta ennen kuin kuolema tulisi, Vesku teki päätöksen. Hän päätti, että hän kertoisi totuuden. Hän päätti, että hän nauhoittaisi kaiken. Hän päätti, että hän jättäisi jäljen. Jäljen, joka kertoisi maailmalle, mitä todella tapahtui. Jäljen, joka kertoisi, miksi hän oli sellainen kuin oli. Jäljen, joka ehkä, vain ehkä, auttaisi jotakuta muuta. Jotakuta,
joka kärsi samalla tavalla. Jotakuta, joka tunsi samaa kipua. Jotakuta, joka tarvitsi tietää, että hän ei ollut yksin. Joten hän aloitti. Hän aloitti nauhoittamisen. Hän nauhoitti kaiken. Lapsuutensa, naapurinsa, pelkonsa, häpeänsä, avioliittonsa, poikiaan, salaiset tapaamiset, kiristyksen, menetyksen, hulluuden, mediumin, kaiken. Hän nauhoitti sitä öisin, kun kukaan ei kuunnellut. Hän nauhoitti sitä kyynelten läpi. Hän nauhoitti sitä tuskan läpi. Hän nauhoitti sitä toivon läpi. Toivon, että ehkä, vain ehkä joku kuulisi, joku ymmärtäisi, joku välittäisi. Mutta kukaan ei kuullut. Ei vielä. Sillä nauhat olivat piilossa. Ne olivat piilossa hänen asunnossaan. Ne olivat piilossa hänen salaisuuksiensa kanssa. Ne olivat piilossa hänen kipunsa kanssa. Ja ne tulisivat esiin vasta hänen kuolemansa jälkeen. Vasta silloin, kun oli liian myöhäistä. Vasta silloin, kun Vesku oli jo poissa. Vasta silloin, kun hän oli vihdoin rauhassa. Tai ainakin niin hän toivoi. Sillä hän ei tiennyt, oliko rauhaa olemassa. Hän ei tiennyt, oliko anteeksiantoa olemassa. Hän ei tiennyt, oliko toivoa olemassa. Hän tiesi vain, että hän oli väsynyt. Niin väsynyt. Ja hän halusi vain levätä. Vuonna 1995 Vesa-Matti Loiri teki paluun. Hän palasi televisioon, hän palasi lavalle, hän palasi julkisuuteen. Ihmiset ajattelevat, että hän oli toipunut. He ajattelivat, että hän oli päässyt yli menetyksestään. He ajattelivat, että hän oli taas se vanha Vesku. Mutta he eivät nähneet, mitä tapahtui kulissien takana. He eivät nähneet, kuinka hän joi itsensä tajuttomaksi ennen jokaista esiintymistä. He eivät nähneet, kuinka hän oksensi jännityksestä. He eivät nähneet, kuinka hän itki pukuhuoneessa. He eivät nähneet, kuinka hän puhui tyhjälle tuolille ja pyysi anteeksi. He näkivät vain hymyn. He näkivät vain Uuno Turhapuron. He näkivät vain klounin. Veskun kollega, joka työskenteli hänen kanssaan tuohon aikaan, kertoo. Hän oli kuin kaksi eri ihmistä. Kameroiden edessä hän oli täydellinen. Hän oli hauska, karismaattinen ja ammattimainen. Mutta heti kun kamerat sammuivat, hän romahti. Hän istui nurkassa, tupakoi ja tuijotti tyhjyyteen. Hän ei puhunut kenellekään. Hän ei katsonut ketään silmiin. Hän oli kuin haamu. Haamu, joka vain odotti, että sai lähteä. Kollega sanoi, että hän yritti puhua Veskulle. Hän yritti kysyä, oliko kaikki hyvin. Mutta Vesku vain hymyili ja sanoi, kaikki on hyvin. Älä huolehdi minusta. Mutta kaikki ei ollut hyvin. Kaikki oli kaukana hyvin. Tuona vuonna Vesku alkoi käyttää lääkkeitä. Ei vain alkoholia, vaan myös pillereitä. Unilääkkeitä, kipulääkkeitä, rauhoittavia. Mitä tahansa, mikä auttoi häntä unohtamaan. Mitä tahansa, mikä auttoi häntä nukkumaan. Mitä tahansa, mikä auttoi häntä selviytymään päivästä toiseen. Hänen lääkärinsä varoitti häntä. Hän sanoi, että Vesku oli ottamassa liikaa. Hän sanoi, että se oli vaarallista. Hän sanoi, että Vesku saattoi kuolla. Mutta Vesku ei välittänyt. Hän sanoi, ehkä se olisi parempi. Ehkä se olisi helpompaa. Ehkä silloin saisin vihdoin rauhan. Mutta Vesku ei kuollut. Ei vielä. Hän jatkoi elämistä. Hän jatkoi työskentelyä. Hän jatkoi kärsimistä. Ja hän jatkoi nauhoittamista. Hän nauhoitti lisää kasetteja. Hän nauhoitti niitä lähes joka yö. Hän puhui niihin, kuin ne olisivat olleet hänen ainoa ystävänsä. Hänen ainoa lohdutuksensa. Hänen ainoa toivonsa. Hän puhui pojilleen. Hän puhui äidilleen. Hän puhui sille pojalle seinässä. Ja hän puhui itselleen. Sille pienelle pojalle, joka oli ollut 6-vuotias ja jota oli satuttanut. Sille pojalle, joka ei ollut koskaan päässyt vapaaksi. Sille pojalle, joka oli edelleen vangittuna hänen sisällään.
Eräänä yönä Vesku nauhoitti jotain erityistä. Hän nauhoitti tunnustuksen. Hän tunnusti kaiken. Hän tunnusti, että hän oli ollut heikko. Hän tunnusti, että hän oli tehnyt virheitä. Hän tunnusti, että hän oli epäonnistunut isänä. Hän tunnusti, että hän oli epäonnistunut ihmisenä. Ja hän tunnusti, että hän halusi kuolla. Hän halusi vain, että kipu loppuisi. Hän halusi vain, että hän saisi olla poikansa kanssa taas. Hän halusi vain, että hän saisi sanoa hänelle, kuinka pahoillaan hän oli. Kuinka paljon hän rakasti häntä. Kuinka paljon hän kaipasi häntä. Mutta sitten hän sanoi jotain, mikä oli vielä järkyttävämpää. Hän sanoi, mutta en voi kuolla vielä. En voi, koska minulla on vielä yksi poika. Ja hänen täytyy tietää totuus. Hänen täytyy tietää, miksi kaikki meni niin pieleen. Hänen täytyy tietää, että se ei ollut hänen vikansa. Että se ei ollut hänen veljensä vika. Että se oli minun vikani. Vain minun vikani. Ja hänen täytyy tietää, että rakastan häntä. Että olen aina rakastanut häntä. Että tulen aina rakastamaan häntä, vaikka hän vihaa minua. Vaikka hän ei koskaan anna minulle anteeksi. Vaikka hän ei koskaan halua nähdä minua enää. Vesku itki nauhoittaessaan tämän. Hän itki niin kovaa, että hänen äänensä särki. Hän itki niin kovaa, että hän ei voinut hengittää. Hän itki niin kovaa, että hän tunsi, kuinka hänen sydämensä murskautui. Mutta hän jatkoi nauhoittamista. Hän jatkoi puhumista. Hän jatkoi tunnustamista. Sillä hän tiesi, että tämä saattoi olla hänen ainoa mahdollisuutensa. Hänen ainoa mahdollisuutensa kertoa totuus. Hänen ainoa mahdollisuutensa saada anteeksi. Hänen ainoa mahdollisuutensa päästää irti. Mutta kun hän lopetti nauhoittamisen, hän ei tuntenut helpotusta. Hän ei tuntenut rauhaa. Hän tunsi vain tyhjyyttä. Tyhjyyttä, joka oli niin syvä, niin musta, niin loputtoman, että se nielaisi hänet kokonaan. Hän istui pimeässä huoneessa, kasetti kädessään, ja mietti, mitä hän tekisi sillä. Antaisiko hän sen pojalleen? Antaisiko hän sen Seijalle? Antaisiko hän sen julkisuuteen? Vai piilottaisiko hän sen, kuten hän oli piilottanut kaiken muunkin? Lopulta hän päätti piilottaa sen. Hän päätti, että hän ei ollut valmis. Hän ei ollut valmis kohtaamaan totuutta. Hän ei ollut valmis kohtaamaan seurauksia. Hän ei ollut valmis kohtaamaan kipua, joka tulisi siitä, että kaikki tietäisivät. Joten hän piilotti kasetin. Hän piilotti sen muiden kanssa. Hän piilotti sen salaisuuksiensa kanssa. Hän piilotti sen kipunsa kanssa. Ja hän toivoi, että kukaan ei koskaan löytäisi sitä. Että kukaan ei koskaan kuulisi sitä. Että kukaan ei koskaan tietäisi totuutta. Mutta salaisuudet eivät pysy piilossa ikuisesti. Ne nousevat pintaan kuin ruumiit vedestä. Ja Veskun salaisuudet alkoivat nousta pintaan vuonna 2000. Silloin hänen toinen poikansa, joka oli tuolloin 30 vuotta vanha, alkoi etsiä vastauksia. Hän alkoi kysyä kysymyksiä. Hän alkoi kaivaa menneisyyttä. Hän halusi tietää, mitä todella tapahtui hänen veljelleen. Hän halusi tietää, miksi heidän isänsä oli sellainen kuin oli. Hän halusi tietää totuuden. Ja hän oli valmis tekemään mitä tahansa saadakseen sen. Hän alkoi puhua ihmisille, jotka tunsivat hänen isänsä. Hän puhui managereille, hän puhui kollegoille, hän puhui ystäville. Ja hitaasti, hyvin hitaasti, totuus alkoi paljastua. Ihmiset alkoivat kertoa asioita, joista he eivät olleet koskaan puhuneet. He kertoivat salaisista tapaamisista. He kertoivat kiristyksestä. He kertoivat väkivallasta. He kertoivat pelosta. Ja he kertoivat siitä, kuinka Vesku oli ollut uhri. Uhri, joka oli muuttunut tekijäksi. Uhri, joka oli tehnyt asioita, joita hän ei ollut halunnut tehdä. Uhri, joka oli maksanut siitä korkeimman hinnan. Kun Veskun poika kuuli nämä tarinat, hän oli järkyttynyt. Hän oli vihainen. Hän oli surullinen. Mutta hän oli myös helpottunut. Sillä ensimmäistä kertaa hän ymmärsi. Hän ymmärsi, miksi hänen isänsä oli ollut sellainen kuin oli.
Hän ymmärsi, miksi hänen isänsä oli ollut niin etäinen. Hän ymmärsi, miksi hänen isänsä oli ollut niin pelokas. Hän ymmärsi, että hänen isänsä ei ollut paha mies. Hän oli ollut vain rikkinäinen mies. Mies, joka oli yrittänyt parhaansa. Mies, joka oli epäonnistunut. Mies, joka oli kärsinyt enemmän kuin kukaan saattoi kuvitella. Poika meni isänsä luo. Hän meni hänen asuntoonsa. Hän koputti oveen. Vesku avasi. He katsoivat toisiaan pitkään. Sitten poika sanoi, minun täytyy tietää. Minun täytyy kuulla se sinulta. Mitä todella tapahtui? Vesku vaikeni. Hän katsoi poikaansa. Hän näki siinä pienen pojan, joka oli ollut niin iloinen. Pienen pojan, joka oli rakastanut häntä. Pienen pojan, jonka hän oli menettänyt. Ja hän tiesi, että hänen täytyi kertoa totuus. Hän tiesi, että hänen täytyi antaa pojalle vastaukset. Hän tiesi, että hänen täytyi päästää irti. Joten hän kertoi. Hän kertoi kaiken. Hän kertoi lapsuudestaan. Hän kertoi naapurista. Hän kertoi kuvista. Hän kertoi häpeästään. Hän kertoi pelostaan. Hän kertoi salaisista tapaamisista. Hän kertoi kiristyksestä. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli yrittänyt suojella poikiaan. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli epäonnistunut. Hän kertoi siitä, kuinka hänen vanhin poikansa oli kuollut. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli syyttänyt itseään. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli puhunut kuolleille. Hän kertoi siitä, kuinka hän oli halunnut kuolla. Hän kertoi kaiken. Ja kun hän oli lopettanut, hän itki. Hän itki ensimmäistä kertaa poikansa edessä. Hän itki, koska hän oli helpottunut. Hän itki, koska hän oli vapaa. Hän itki, koska hän oli vihdoin kertonut totuuden. Ja poika halasi häntä. Hän halasi isänsä ensimmäistä kertaa vuosiin. Hän halasi häntä ja sanoi, annan sinulle anteeksi. Annan sinulle anteeksi, isä. Ja Vesku tunsi, kuinka paino putosi hänen hartioiltaan. Hän tunsi, kuinka hän saattoi hengittää. Hän tunsi, kuinka hän saattoi elää. Ensimmäistä kertaa vuosiin hän tunsi, että ehkä, vain ehkä, kaikki tulisi olemaan hyvin. Mutta oliko se tarpeeksi? Oliko anteeksianto tarpeeksi? Oliko totuus tarpeeksi? Vai oliko Veskun kipu niin syvä, että mikään ei voinut parantaa sitä? Vastauksia näihin kysymyksiin ei ole. Mutta yksi asia on varma. Vesku jatkoi elämistä. Hän jatkoi työskentelyä. Hän jatkoi nauhoittamista. Ja hän jatkoi puhumista kuolleille. Sillä vaikka hänen poikansa oli antanut hänelle anteeksi, hän ei ollut antanut itselleen anteeksi. Hän ei ollut antanut anteeksi sille pienelle pojalle sisällään. Sille pojalle, joka oli kärsinyt. Sille pojalle, joka oli ollut yksin. Sille pojalle, joka odotti edelleen, että joku tulisi ja pelastaisi hänet. Mutta kukaan ei tullut. Kukaan ei koskaan tullut. Ja Vesku tiesi, että hän tulisi kuolemaan sen pojan kanssa. Hän tulisi kuolemaan yksin. Hän tulisi kuolemaan syyllisyyden kanssa. Hän tulisi kuolemaan kivun kanssa. Ja hän toivoi vain, että kun hän kuolisi, hän saisi vihdoin rauhan. Veskun yöpöydän laatikossa oli pieni muistikirja, jossa oli vain yksi nimi kirjoitettuna sadoittain kertoja. Mikael. Nimi oli kirjoitettu eri käsialalla, eri painotuksella, eri tunnelmalla. Joskus se oli kirjoitettu huolellisesti kuin rukous. Joskus se oli raaputettu raivoisasti kuin kirous. Joskus se oli kirjoitettu kyynelten tahrimana, tuskin luettavissa. Kun poliisi löysi tämän muistikirjan Veskun kuoleman jälkeen, he yrittivät selvittää, kuka Mikael oli. He kävivät läpi Veskun koko elämän. He puhuivat hänen ystävilleen, perheelleen, kollegoilleen. Mutta kukaan ei tuntenut ketään Mikaelia. Kukaan ei muistanut, että Vesku olisi koskaan maininnut tuota nimeä. Se oli kuin haamu. Haamu, joka oli seurannut Veskua koko hänen elämänsä ajan, mutta jota kukaan muu ei ollut koskaan nähnyt.
Kuka Mikael oli? Miksi Vesku kirjoitti hänen nimensä tuhansia kertoja? Ja miksi hän piti sitä muistikirjaa niin lähellä itseään, että se oli viimeinen asia, jonka hän kosketti ennen kuolemaansa? Veskun toinen poika muistaa nyt jotain, mitä hän oli unohtanut vuosikymmeniksi. Hän muistaa, kuinka hänen isänsä puhui joskus unissaan. Hän huusi nimeä Mikael ja itki. Poika oli ollut tuolloin vain lapsi ja hän oli pelännyt. Hän oli mennyt äitinsä luo ja kertonut siitä. Seija oli mennyt Veskun luo ja herättänyt hänet. Vesku oli ollut hämmentynyt ja hikinen. Hän oli sanonut, että se oli vain painajainen. Mutta kun Seija oli kysynyt, kuka Mikael oli, Vesku oli vaiennut. Hän oli katsonut vaimoaan pitkään ja sitten hän oli sanonut, hän oli poika, jonka minun olisi pitänyt pelastaa. Mutta en tehnyt sitä. Ja nyt hän vierailee luonani öisin. Seija ei ollut ymmärtänyt. Hän oli ajatellut, että Vesku puhui metaforisesti, että hän puhui omasta sisäisestä lapsestaan. Mutta nyt, vuosien jälkeen, poika ymmärtää, että Mikael oli todellinen. Hän oli todellinen poika, joka oli kärsinyt. Ja Vesku oli tiennyt siitä. Vuonna 2005 Vesku teki jotain, mitä hän ei ollut koskaan tehnyt aiemmin. Hän meni kirjastoon ja alkoi tutkia vanhoja sanomalehtiä. Hän etsi jotain tiettyä. Hän etsi uutisia vuodelta 1953. Hän etsi uutisia kadonneista lapsista. Hän etsi uutisia Helsingistä, Kalliosta, hänen lapsuutensa naapurustosta. Ja hän löysi sen. Hän löysi pienen uutisen, joka oli julkaistu maaliskuussa 1953. Otsikko oli 6-vuotias poika kadonnut Kalliosta. Uutisessa kerrottiin, että poika nimeltä Mikael Virtanen oli kadonnut matkalla koulusta kotiin. Häntä oli etsitty viikkoja, mutta häntä ei ollut koskaan löydetty. Tapaus oli jäänyt ratkaisematta. Perhe oli muuttanut pois Helsingistä ja asia oli unohdettu. Vesku istui kirjastossa, vanha sanomalehti kädessään, ja itki. Hän itki, koska hän muisti. Hän muisti Mikaelin. Hän muisti pienen pojan, jolla oli vaaleat hiukset ja siniset silmät. Hän muisti, kuinka Mikael oli leikkinyt samalla pihalla kuin hän. Hän muisti, kuinka he olivat olleet ystäviä. Hän muisti, kuinka Mikael oli kerran sanonut hänelle, minun täytyy mennä naapurin luokse. Hän lupasi antaa minulle karkkia. Ja Vesku muisti, kuinka hän oli sanonut, älä mene, hän on paha mies. Mutta Mikael ei ollut uskonut. Hän oli mennyt. Ja hän ei ollut koskaan palannut. Vesku muisti, kuinka hän oli nähnyt Mikaelin menevän naapurin asuntoon. Hän muisti, kuinka hän oli odottanut pihalla. Hän muisti, kuinka tunnit olivat kuluneet, mutta Mikael ei ollut tullut ulos. Hän muisti, kuinka hän oli pelännyt. Hän muisti, kuinka hän oli halunnut kertoa jollekulle. Mutta hän ei ollut uskaltanut. Hän oli pelännyt, että jos hän kertoisi, hänen täytyisi kertoa myös omasta salaisuudestaan. Hänen täytyisi kertoa, mitä naapuri oli tehnyt hänelle. Ja hän ei ollut voinut. Hän oli ollut liian peloissaan, liian häpeissään, liian rikkinäinen. Joten hän oli vaiennut. Hän oli mennyt kotiin ja hän oli yrittänyt unohtaa. Mutta hän ei ollut koskaan unohtanut. Mikael oli seurannut häntä koko hänen elämänsä ajan. Mikael oli se poika seinässä. Mikael oli se ääni, joka puhui hänelle öisin. Mikael oli se syyllisyys, joka söi häntä sisältäpäin. Sillä Vesku tiesi, että jos hän olisi ollut rohkeampi, jos hän olisi puhunut, Mikael olisi ehkä pelastunut. Mutta hän ei ollut puhunut. Ja Mikael oli kadonnut. Ja Vesku oli kantanut sitä taakkaa 60 vuotta. 60 vuotta hän oli elänyt tietäen, että hän olisi voinut pelastaa ystävänsä. Mutta hän ei ollut tehnyt sitä. Ja nyt oli liian myöhäistä. Vesku otti kopion sanomalehdestä ja vei sen kotiin. Hän laittoi sen seinälle, viereen kuvan omasta pojastaan. Hän katsoi niitä joka päivä. Hän katsoi niitä ja pyysi anteeksi. Hän pyysi anteeksi Mikaelilta.
Hän pyysi anteeksi omalta pojaltaan. Hän pyysi anteeksi itseltään. Mutta anteeksi antoa ei tullut. Ei Mikaelilta, ei pojalta, ei itseltään. Oli vain tyhjyys. Tyhjyys, joka kasvoi päivä päivältä. Tyhjyys, joka nielaisi hänet kokonaan. Veskun lähipiiri kertoo, että hän muuttui tuona vuonna. Hän muuttui vielä sulkeutuneemmaksi. Hän muuttui vielä hiljaisemmaksi. Hän muuttui vielä etäisemmäksi. Hän ei enää hymyillyt. Hän ei enää nauranut. Hän ei enää näytellyt. Hän oli vain olemassa. Hän oli vain odottamassa. Odottamassa, että joku tulisi ja veisi hänet pois. Odottamassa, että kipu loppuisi vihdoin. Odottamassa, että hän saisi tavata Mikaelin ja pyytää häneltä anteeksi kasvokkain. Eräänä yönä Vesku nauhoitti viimeisen kasetinsa. Hän nauhoitti sen Mikaelille. Hän puhui hänelle kuin hän olisi ollut siinä huoneessa. Hän sanoi, Mikael, tiedän, että kuuntelet. Tiedän, että olet ollut täällä koko ajan. Tiedän, että odotat minua. Ja tulen pian. Tulen pian ja silloin kerron sinulle kaiken. Kerron sinulle, kuinka pahoillani olen. Kerron sinulle, kuinka paljon toivoisin, että olisin ollut rohkeampi. Kerron sinulle, kuinka paljon toivoisin, että olisin pelastanut sinut. Mutta en tehnyt sitä. Ja se on asia, jonka kanssa minun täytyy elää. Tai oikeastaan kuolla. Sillä en voi enää elää tämän kanssa. En voi enää kantaa tätä taakkaa. Se on liian raskas. Se on liian kipeä. Se on liian paljon. Vesku itki nauhoittaessaan tämän. Hän itki kuin lapsi. Hän itki kuin mies, joka oli menettänyt kaiken. Hän itki kuin mies, joka tiesi, että hänen aikansa oli loppumassa. Ja hän sanoi, Mikael, kun tulen luoksesi, toivon, että annat minulle anteeksi. Toivon, että ymmärrät. Toivon, että tiedät, että en halunnut tätä. En halunnut olla tällainen. En halunnut olla heikko. En halunnut olla pelkuri. Mutta olin. Ja nyt maksan siitä hinnan. Ja se hinta on korkea. Se hinta on kaikki. Kun Vesku lopetti nauhoittamisen, hän istui pimeässä huoneessa pitkään. Hän istui ja tuijotti tyhjää tuolia. Ja ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hän tunsi jotain muuta kuin kipua. Hän tunsi rauhaa. Pientä haurasta rauhaa. Rauhaa, joka kertoi hänelle, että pian kaikki olisi ohi. Pian hän saisi levätä. Pian hän saisi tavata ne, jotka olivat odottaneet häntä. Pian hän saisi pyytää anteeksi. Ja ehkä, vain ehkä, hän saisi anteeksi. Mutta oliko se todellista rauhaa? Vai oliko se vain väsymystä? Väsymystä elämään. Väsymystä taisteluun. Väsymystä kaikkeen. Kukaan ei tiedä. Mutta yksi asia on varma. Vesku oli päättänyt. Hän oli päättänyt, että hänen aikansa oli tulossa päätökseen. Hän oli päättänyt, että hän ei enää taistelisi. Hän oli päättänyt, että hän antaisi periksi. Ja hän odotti vain oikeaa hetkeä. Oikeaa hetkeä, jolloin hän voisi päästää irti. Oikeaa hetkeä, jolloin hän voisi lähteä. Oikeaa hetkeä, jolloin hän voisi vihdoin olla vapaa. Vuonna 2010 Vesa-Matti Loirin keho alkoi pettää häntä. Hän oli tuolloin 63 vuotta vanha, mutta hän näytti paljon vanhemmalta. Vuosikymmenet alkoholia, lääkkeitä ja stressiä olivat ottaneet veronsa. Hänen maksansa oli vaurioitunut. Hänen sydämensä oli heikko. Hänen keuhkonsa olivat täynnä nikotiinia. Hän yski verta. Hän ei voinut nukkua ilman pillereitä. Hän ei voinut syödä ilman pahoinvointia. Hän oli elävä ruumis. Ruumis, joka vain odotti virallista kuolemaa. Lääkärit sanoivat hänelle, että hänen täytyi lopettaa juominen. Hänen täytyi lopettaa tupakointi. Hänen täytyi alkaa huolehtia itsestään. Mutta Vesku vain nauroi. Hän nauroi katkerasti ja sanoi, miksi? Miksi minun pitäisi huolehtia itsestäni? Miksi minun pitäisi haluta elää pidempään? Mitä minulla on, mitä odottaa? Ei mitään. Minulla ei ole mitään, joten antakaa minun kuolla rauhassa.
Lääkärit yrittivät puhua järkeä hänelle. He yrittivät kertoa hänelle, että hänellä oli vielä aikaa, että hän voisi vielä parantua, että hän voisi vielä elää. Mutta Vesku ei kuunnellut. Hän oli jo päättänyt. Veskun toinen poika yritti auttaa häntä. Hän vei isänsä lääkäriin. Hän osti hänelle terveellistä ruokaa. Hän yritti saada hänet lopettamaan juomisen. Mutta Vesku työnsi hänet pois. Hän sanoi, älä tuhlaa aikaasi minuun. Mene elä omaa elämääsi. Unohda minut. Se on parempi niin. Poika itki. Hän itki, koska hän tiesi, että hän oli menettämässä isänsä. Hän tiesi, että isä oli antamassa periksi. Hän tiesi, että isä halusi kuolla. Ja hän ei voinut tehdä mitään estääkseen sitä. Mutta sitten tapahtui jotain odottamatonta. Vuonna 2011 Vesku sai puhelun. Puhelun naiselta, joka sanoi olevansa Mikael Virtasen sisar. Hän sanoi, että hän oli lukenut Veskun haastattelun, jossa hän oli maininnut Kalliossa asumisesta lapsena. Hän sanoi, että hän halusi tavata Veskun. Hän sanoi, että hänellä oli kysymyksiä. Kysymyksiä veljestään. Kysymyksiä siitä, mitä todella tapahtui. Vesku oli järkyttynyt. Hän ei ollut koskaan puhunut Mikaelista julkisesti. Hän ei ollut koskaan maininnut häntä kenellekään. Mutta jotenkin tämä nainen tiesi. Jotenkin hän oli yhdistänyt pisteet. Jotenkin hän oli löytänyt hänet. Vesku suostui tapaamaan hänet. He tapasivat pienessä kahvilassa Helsingin keskustassa. Nainen oli vanha, harmaa tukkainen ja väsyneen näköinen. Hän katsoi Veskua pitkään ja sitten hän sanoi, sinä tiesit. Sinä tiesit, mitä tapahtui veljelleni, eikö niin? Vesku ei voinut valehdella. Hän ei voinut enää kantaa valhetta, joten hän kertoi totuuden. Hän kertoi, kuinka hän oli nähnyt Mikaelin menevän naapurin asuntoon. Hän kertoi, kuinka hän oli odottanut. Hän kertoi, kuinka hän oli pelännyt. Hän kertoi, kuinka hän ei ollut uskaltanut puhua. Hän kertoi kaiken. Ja kun hän oli lopettanut, hän odotti. Hän odotti, että nainen huutaisi hänelle. Että nainen syyttäisi häntä. Että nainen vihaisi häntä. Mutta nainen ei tehnyt mitään näistä. Hän vain itki. Hän itki hiljaa. Kyyneleet valuivat hänen poskillaan. Ja sitten hän sanoi. Kiitos. Kiitos, että kerroit minulle. Kiitos, että annoit minulle vastaukset. Olen odottanut niitä 60 vuotta. Vesku oli hämmentynyt. Hän kysyi. Etkö vihaa minua? Etkö syytä minua? Nainen pudisti päätään. Hän sanoi. Olit lapsi. Olit peloissasi. Olit traumatisoitu. Et voinut tietää, mitä tehdä. Et voinut tietää, mitä tapahtuisi. Se ei ollut sinun vikasi. Se oli sen hirviön vika. Sen hirviön, joka vei veljeni. Sen hirviön, joka vei sinun lapsuutesi. Sen hirviön, joka tuhosi niin monen elämän. Hän katsoi Veskua ja sanoi. Annan sinulle anteeksi. Veljeni puolesta. Annan sinulle anteeksi. Vesku romahti. Hän romahti täysin. Hän itki niin kovaa, että hän ei voinut hengittää. Hän itki, koska ensimmäistä kertaa 60 vuotta joku oli sanonut hänelle ne sanat. Ne sanat, joita hän oli odottanut koko elämänsä. Ne sanat, jotka vapauttivat hänet. Annan sinulle anteeksi. Hän itki, ja nainen halasi häntä. Hän halasi häntä kuin äiti halaisi lastaan. Hän halasi häntä ja sanoi, päästä irti. Päästä irti syyllisyydestä. Päästä irti kivusta. Sinä ansaitset rauhan. Sinä ansaitset olla vapaa. Ja jotain Veskun sisällä murtui. Jotain, mikä oli ollut jäässä 60 vuotta. Jotain, mikä oli pitänyt hänet vankina. Jotain, mikä oli estänyt häntä elämästä. Se murtui. Ja ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin Vesku tunsi, että ehkä, vain ehkä, hän saattoi antaa itselleen anteeksi. Ehkä, vain ehkä,
hän saattoi elää. Ehkä, vain ehkä, hän saattoi olla onnellinen. Mutta se ei ollut niin yksinkertaista. Sillä vaikka Mikael oli annettu anteeksi, Veskun oma poika ei ollut. Veskun oma poika, joka oli kuollut, oli edelleen hänen mielessään. Hän oli edelleen hänen sydämessään. Hän oli edelleen hänen painajaisissaan. Ja Vesku tiesi, että hän ei koskaan pääsisi siitä eroon. Hän tiesi, että se tulisi seuraamaan häntä hautaan asti. Hän tiesi, että se oli hänen kohtalonsa. Mutta ainakin nyt hän tiesi, että Mikael oli rauhassa. Ainakin nyt hän tiesi, että Mikael oli antanut hänelle anteeksi. Ainakin nyt hän tiesi, että yksi hänen painolastistaan oli poistettu. Ja se oli jotain. Se oli enemmän kuin hän oli koskaan toivonut saavansa. Se oli lahja. Lahja, jonka hän ei ansainnut, mutta jonka hän otti vastaan kiitollisena. Vesku alkoi elää eri tavalla sen jälkeen. Hän alkoi huolehtia itsestään hieman paremmin. Hän vähensi juomista. Hän yritti syödä terveellisemmin. Hän yritti nukkua paremmin. Hän ei tehnyt sitä itseään varten. Hän teki sen poikansa varten. Hän teki sen, koska hän halusi olla läsnä. Hän halusi olla isä, joka hänen poikansa ansaitsi. Hän halusi olla mies, joka hänen poikansa saattoi kunnioittaa. Ja hän yritti. Hän yritti kovasti. Mutta keho ei aina tottele mieltä. Ja Veskun keho oli jo liian vaurioitunut. Vuonna 2015 hänelle diagnosoitiin syöpä. Se oli levinnyt jo moneen paikkaan. Lääkärit sanoivat, että hänellä oli ehkä vuosi, ehkä 2, ehkä vähemmän. Vesku otti uutisen rauhallisesti. Hän ei itkenyt, hän ei hultanut, hän ei kysellyt, miksi minä. Hän vain nyökkäsi ja sanoi, kiitos, että kerrotte minulle. Ja sitten hän meni kotiin ja nauhoitti vielä yhden kasetin. Tällä kasetilla hän puhui pojalleen. Hän puhui hänelle kuin hän olisi ollut siinä huoneessa. Hän sanoi, poikani, tiedän, että olen ollut huono isä. Tiedän, että olen tehnyt virheitä. Tiedän, että olen satuttanut sinua. Mutta haluan sinun tietävän, että rakastan sinua. Olen aina rakastanut sinua. Tulen aina rakastamaan sinua. Ja kun lähden, haluan sinun tietävän, että se ei ole sinun vikasi. Se ei ole koskaan ollut sinun vikasi. Se on ollut minun vikani. Minun heikkouteni, minun pelkoni, minun epäonnistumiseni. Mutta sinä olet vahva, sinä olet rohkea, sinä olet parempi kuin minä olen koskaan ollut. Ja haluan sinun elävän. Haluan sinun olevan onnellinen. Haluan sinun löytävän rauhan. Rauhan, jota minä en koskaan löytänyt. Rauhan, jota sinä ansaitset. Vesku itki nauhoittaessaan tämän, mutta ne eivät olleet surullisia kyyneleitä. Ne olivat helpotuksen kyyneleitä. Kyyneleitä, jotka kertoivat, että hän oli vihdoin valmis. Valmis päästämään irti. Valmis lähtemään. Valmis kohtaamaan sen, mikä oli edessä. Ja hän ei pelännyt. Ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hän ei pelännyt. Hän oli rauhassa. Hän oli valmis. Hän oli vapaa. Vuonna 2021 heinäkuussa Vesa-Matti Loiri kuoli. Hän kuoli kotonaan yksin, kuten hän oli aina halunnut. Hänet löydettiin seuraavana päivänä. Hän makasi sängyssään rauhallisen näköisenä, hymyillen. Hänen kädessään oli vanha valokuva. Valokuva 2 pienestä pojasta, jotka leikkivät pihalla. Toinen heistä oli Vesku. Toinen oli Mikael. He hymyilivät. He olivat onnellisia. He olivat viattomia. He eivät tienneet, mitä tulisi tapahtumaan. He eivät tienneet, millainen elämä heitä odotti. He olivat vain 2 pientä poikaa, jotka leikkivät kesäpäivänä. Veskun yöpöydällä oli kasettinauhurit ja 3 kasettia. Yhdessä niistä oli teksti, älkää kuunnelko, vain pojille. Toinen sanoi, Mikaelille. 3 sanoi, totuus. Poliisi otti kasetit talteen. He kuuntelivat niitä, ja he ymmärsivät.
He ymmärsivät, miksi Vesku oli ollut sellainen kuin oli. He ymmärsivät, mitä hän oli kärsinyt. He ymmärsivät, miksi hän oli puhunut kuolleille. Sillä hän ei ollut puhunut kuolleille. Hän oli puhunut niille osille itsestään, jotka olivat kuolleet kauan sitten. Niille osille, jotka eivät olleet koskaan päässeet vapaaksi. Niille osille, jotka olivat odottaneet häntä koko hänen elämänsä ajan. Kasetit annettiin Veskun pojalle. Hän kuunteli ne. Hän kuunteli ne alusta loppuun. Hän itki. Hän itki isänsä puolesta. Hän itki veljensä puolesta. Hän itki Mikaelin puolesta. Hän itki kaikkien niiden puolesta, jotka olivat kärsineet. Kaikkien niiden puolesta, jotka olivat olleet hiljaa. Kaikkien niiden puolesta, jotka eivät olleet saaneet apua. Ja hän päätti, että hänen isänsä tarina täytyy kertoa. Ei skandaalin vuoksi, ei rahan vuoksi, vaan siksi, että muut tietäisivät, muut ymmärtäisivät, muut saisivat rohkeutta puhua. Veskun hautajaiset olivat pienet ja yksityiset. Vain perhe ja lähimmät ystävät olivat läsnä. Ei kameroita, ei toimittajia, ei faneja. Vain ne, jotka todella tunsivat hänet. Ne, jotka tiesivät totuuden. Ne, jotka rakastivat häntä huolimatta kaikesta. Ja kun arkku laskettiin maahan, Veskun poika laski sen päälle 2 valokuvaa. Toisen hänen veljestään, toisen Mikaelista. Hän laski ne sinne ja kuiskasi. Nyt olette yhdessä. Nyt olette rauhassa. Nyt olette vapaita. Ja jossakin kaukana, 3 pientä poikaa leikkivät yhdessä. He leikkivät kesäpäivänä, auringon paistaessa, lintujen laulaessa. He olivat onnellisia. He olivat viattomia. He olivat vapaita. Ja he odottivat. He odottivat sitä päivää, jolloin muutkin tulisivat. Sitä päivää, jolloin kaikki, jotka olivat kärsineet, saisivat vihdoin rauhan. Sitä päivää, jolloin kaikki, jotka olivat olleet hiljaa, saisivat vihdoin äänen. Sitä päivää, jolloin kaikki, jotka olivat olleet yksin, saisivat vihdoin seuraa. Mutta se päivä ei ollut vielä tullut. Ei Veskun pojalle, ei Mikaelin sisarelle, ei kaikille niille, jotka olivat jääneet jälkeen. He elivät edelleen, he kärsivät edelleen, he muistivat edelleen, mutta he myös toivoivat. He toivoivat, että Veskun tarina auttaisi jotakuta. He toivoivat, että se antaisi jollekulle rohkeutta puhua. He toivoivat, että se muuttaisi jotain. Että se tekisi maailmasta hieman paremman paikan, hieman turvallisemman paikan, hieman armollisemman paikan. Ja ehkä se tekisi. Ehkä Veskun kärsimys ei ollut turhaa. Ehkä hänen tarinansa pelastasi jonkun. Ehkä hänen rohkeutensa puhua, ikä vasta kuolemansa jälkeen, antoi jollekulle toiselle rohkeutta puhua elämänsä aikana. Ehkä. Vain ehkä. Mutta se oli toivo. Ja toivo oli kaikki, mitä heillä oli. Toivo, että tulevaisuus olisi parempi. Toivo, että lapset olisivat turvassa. Toivo, että kukaan ei joutuisi kärsimään samalla tavalla kuin Vesku, Mikael tai Veskun poika olivat kärsineet. Ja niin Vesa-Matti Loirin tarina päättyi. Tarina miehestä, joka sai koko kansan nauramaan, mutta joka itki yksin öisin. Tarina miehestä, joka oli sankari miljoonille, mutta joka tunsi olevansa epäonnistuja. Tarina miehestä, joka puhui kuolleille, koska elävät eivät kuunnelleet. Tarina miehestä, joka kantoi salaisuuksia, jotka olivat liian raskaita kannettavaksi. Tarina miehestä, joka lopulta löysi rauhan, mutta vasta kuolemassa. Oliko se traaginen tarina? Kyllä. Oliko se surullinen tarina? Kyllä. Mutta oliko se myös toivon tarina? Ehkä. Sillä Vesku ei antanut periksi. Hän taisteli loppuun asti. Hän yritti olla parempi. Hän yritti suojella niitä, joita hän rakasti. Hän yritti tehdä oikein. Ja vaikka hän epäonnistui monessa, hän onnistui yhdessä. Hän kertoi totuuden. Hän jätti jäljen. Hän antoi muille mahdollisuuden ymmärtää.
ja se oli jotain. Se oli enemmän kuin monet tekevät. Se oli hänen lahjansa maailmalle. Lahja, joka maksoi hänelle kaiken, mutta joka saattoi pelastaa jonkun muun. Ja niin me jätämme Veskun. Jätämme hänet rauhaan. Jätämme hänet poikiensa kanssa. Jätämme hänet Mikaelin kanssa. Jätämme hänet sinne, missä ei ole enää kipua. Ei enää pelkoa. Ei enää häpeää. Vain rauha. Vain rakkaus. Vain vapaus. Ja toivomme, että hän on vihdoin onnellinen. Toivomme, että hän on vihdoin vapaa. Toivomme, että hän on vihdoin kotona. Veskun asunnosta löytyy myös toinen asia, josta poliisi ei kertonut julkisuuteen heti. Pieni metallirasia, joka oli piilotettu kaapin pohjalle vanhojen vaatteiden alle. Rasiassa oli kirjeitä. 10 kirjeitä, jotka oli osoitettu Veskulle, mutta joita hän ei ollut koskaan avannut. Lähettäjä oli sama jokaisessa. SL Tukholma. Kirjeet oli lähetetty vuosien aikana. Ensimmäinen vuonna 1992, viimeinen vain kuukausi ennen Veskun kuolemaa. Kun poliisi avasi ne, he löysivät jotain, mikä muutti kaiken. Kirjeet olivat Seijalta, Veskun vaimolta, mutta ne eivät olleet tavallisia kirjeitä. Ne olivat tunnustuksia. Tunnustuksia, jotka paljastivat totuuden, jota kukaan ei ollut osannut epäillä. Seija kirjoitti, että hän oli tiennyt. Hän oli tiennyt salaisista tapaamisista. Hän oli tiennyt kiristyksestä. Hän oli tiennyt kaikesta. Mutta hän ei ollut tehnyt mitään. Miksi? Koska hän oli ollut osa sitä. Hän oli ollut se, joka oli kertonut heille Veskun salaisuuksista. Hän oli ollut se, joka oli antanut heille vallan. Hän oli ollut se, joka oli myynyt oman miehensä. Seija kirjoitti, että hän oli tavannut levyyhtiön pomon vuonna 1981, ennen kuin hän ja Vesku olivat edes menneet naimisiin. Pomo oli lähestynyt häntä ja tehnyt tarjouksen. Hän oli sanonut, jos kerrot meille kaiken, mitä Vesku kertoo sinulle, me huolehdimme sinusta. Me huolehdimme, että sinulla on aina rahaa. Me huolehdimme, että sinulla on aina turvaa. Me huolehdimme, että sinulla on aina valtaa. Seija oli ollut nuori, köyhä ja peloissaan. Hän oli suostunut. Hän oli ajatellut, että se olisi vain pieni asia, että se ei satuttaisi ketään. Mutta hän oli ollut väärässä. Se oli satuttanut kaikkia. Se oli tuhonnut kaiken. Seija kirjoitti, että hän oli kertonut heille Veskun lapsuudesta. Hän oli kertonut heille naapurista. Hän oli kertonut heille Mikaelista. Hän oli kertonut heille kaikesta, mitä Vesku oli kertonut hänelle niinä öinä, kun he olivat makanneet sängyssä ja Vesku oli itkenyt hänen sylissään. Hän oli kertonut heille kaiken, ja he olivat käyttäneet sitä häntä vastaan. He olivat tehneet Veskusta vanmin. Ja Seija oli ollut se, joka oli antanut heille avaimet. Mutta miksi hän oli tehnyt sen? Miksi hän oli jatkanut sitä vuosia? Seija kirjoitti, että alussa se oli ollut rahasta, mutta myöhemmin se oli ollut pelosta. Hän oli pelännyt, että jos hän lopettaisi, he paljastaisi hänet. He kertoisi Veskulle, mitä hän oli tehnyt. He tuhoaisi hänen elämänsä. Joten hän oli jatkanut. Hän oli jatkanut valehtelemista. Hän oli jatkanut petosta. Hän oli jatkanut myymistä. Ja hän oli katsonut, kuinka hänen miehensä hajosi päivä päivältä. Kuinka hänen poikansa kärsivät. Kuinka hänen perheensä tuhoutui. Ja hän ei ollut tehnyt mitään pysäyttääkseen sen. Seija kirjoitti, että kun heidän vanhin poikansa kuoli, hän oli halunnut tunnustaa. Hän oli halunnut kertoa Veskulle totuuden. Hän oli halunnut pyytää anteeksi. Mutta hän ei ollut uskaltanut. Hän oli pelännyt liikaa. Hän oli pelännyt, että Vesku vihaisi häntä. Hän oli pelännyt, että Vesku jättäisi hänet. Hän oli pelännyt, että hän menettäisi kaiken. Joten hän oli vaiennut. Hän oli jatkanut näyttelemistä. Hän oli jatkanut valehtelemista. Ja hän oli katsonut, kuinka Vesku upposi syvemmälle ja syvemmälle pimeyteen.
Viimeisessä kirjeessään, joka oli päivätty kesäkuulle 2021, vain kuukausi ennen Veskun kuolemaa, Seija kirjoitti. Vesku, tiedän, ette tule koskaan lukemaan näitä kirjeitä. Tiedän, että olet liian vihainen, liian loukkaantunut, liian rikkinäinen. Mutta kirjoitan ne silti, koska minun täytyy. Minun täytyy saada tämä ulos. Minun täytyy tunnustaa. Minun täytyy pyytää anteeksi. Vaikka tiedän, että en ansaitse sitä. Vaikka tiedän, että se on liian myöhäistä. Vaikka tiedän, että se ei muuta mitään. Vesku, olin minä. Minä olin se, joka petti sinut. Minä olin se, joka myi sinut. Minä olin se, joka tuhosi sinut. Ja olen pahoillani. Olen niin pahoillani. Toivoisin, että voisin muuttaa kaiken. Toivoisin, että olisin ollut vahvempi. Toivoisin, että olisin ollut parempi. Mutta en ollut. Ja nyt on liian myöhäistä. Nyt olet poissa. Nyt olet jättänyt minut. Ja ansaitsen sen. Ansaitsen kaiken kivun, kaiken yksinäisyyden, kaiken syyllisyyden. Sillä se oli minun vikani. Kaikki oli minun vikani. Kun Veskun poika luki nämä kirjeet, hän ei tiennyt mitä tuntea. Hän oli vihainen. Hän oli järkyttynyt. Hän oli petetty. Mutta hän oli myös surullinen, sillä hän ymmärsi, että hänen äitinsä oli ollut yhtä vanki kuin hänen isänsä. Hän oli ollut vanki omassa pelossaan, vanki omassa heikkoudessaan, vanki omassa syyllisyydessään. Ja hän oli maksanut siitä hinnan. Hän oli menettänyt kaiken. Hän oli menettänyt miehensä, hän oli menettänyt poikansa, hän oli menettänyt itsensä. Poika päätti olla kertomatta näistä kirjeistä julkisuuteen. Hän päätti, että ne olivat liian henkilökohtaisia, liian kipeitä, liian vaarallisia. Hän päätti, että hänen äitinsä oli kärsinyt tarpeeksi, että hänen isänsä oli kärsinyt tarpeeksi, että heidän perheensä oli kärsinyt tarpeeksi. Joten hän poltti kirjeet. Hän poltti ne yksitellen, katsoen kuinka liekit söivät sanat, kuinka savu vei totuuden mukanaan. Ja hän toivoi, että se toisi rauhan. Rauhan hänen äidilleen, rauhan hänen isälleen, rauhan itselleen. Mutta rauha ei tullut helposti, sillä totuus oli nyt hänen sisällään. Totuus, joka poltti. Totuus, joka sattui. Totuus, joka muutti kaiken. Hän tiesi nyt, että hänen perheensä tuho ei ollut vain hänen isänsä heikkouden takia. Se oli ollut hänen äitinsä petos. Se oli ollut järjestelmä, joka oli käyttänyt heitä molempia. Se oli ollut maailma, joka ei välittänyt. Ja hän tiesi, että hän ei koskaan pääsisi siitä eroon. Hän kantaisi sitä loppuelämänsä, aivan kuten hänen isänsä oli kantanut omaa taakkaansa. Vuonna 2022, vuosi Veskun kuoleman jälkeen, Seija kuoli. Hän kuoli yksin asunnossaan Tukholmassa. Virallinen kuolinsyy oli sydänkohtaus, mutta ne, jotka tunsivat hänet, tiesivät totuuden. Hän oli kuollut särkyneeseen sydämeen. Hän oli kuollut syyllisyyteen. Hän oli kuollut katumukseen. Hänen viimeinen toiveensa oli, että hänet haudattaisiin Veskun viereen. Mutta Veskun poika kieltäytyi. Hän sanoi, hän ei ansaitse sitä. Hän ei ansaitse olla hänen vieressään. Hän petti hänet. Hän tuhosi hänet. Hän ei ansaitse rauhaa. Joten Seija haudattiin yksin pienelle hautausmaalle Tukholman laitamilla. Kukaan ei tullut hänen hautajaisiin. Kukaan ei itkenyt hänen puolestaan. Kukaan ei muistanut häntä. Mutta oliko se oikeudenmukaista? Oliko Seija todella niin paha? Vai oliko hän vain heikko? Heikko nainen, joka oli tehnyt huonoja valintoja. Heikko nainen, joka oli joutunut järjestelmän uhriksi. Heikko nainen, joka oli maksanut siitä korkeimman hinnan. Vastauksia näihin kysymyksiin ei ole. Mutta yksi asia on varma. Seija kärsi. Hän kärsi yhtä paljon kuin Vesku, ehkä enemmänkin. Sillä Vesku sai lopulta anteeksi.
Hän sai anteeksi Mikaelin sisarelta. Hän sai anteeksi omalta pojaltaan. Mutta Seija ei koskaan saanut anteeksi. Ei Veskulta, ei pojaltaan, ei itseltään. Hän kuoli syyllisyyden kanssa. Hän kuoli katumuksen kanssa. Hän kuoli yksin. Ja mitä tapahtui niille miehille? Niille miehille, jotka olivat kokoontuneet baarissa. Niille miehille, jotka olivat kiristäneet Veskua. Niille miehille, jotka olivat tuhonneet hänen elämänsä. Useimmat heistä olivat kuolleet jo ennen Veskua. Teatterinjohtaja oli kuollut vuonna 2008 syöpään. Levyyhtiön pomo oli kuollut vuonna 2010 auto-onnettomuudessa, joka ei ollut onnettomuus. Poliisipäällikkö oli kuollut vuonna 2012 sydänkohtaukseen, vaikka monet epäilivät, että se oli murha. Rikollispomo oli ainoa, joka eli vielä. Hän eli Espanjassa, rikkaana ja vapaana, nauttien eläkepäivistään auringossa. Kukaan ei ollut koskaan tuomittu. Kukaan ei ollut koskaan joutunut vastuuseen. Kukaan ei ollut koskaan maksanut rikoksistaan. He olivat päässeet pälkähästä. He olivat eläneet hyviä elämää. He olivat kuolleet rauhoissa. Ja se oli epäoikeudenmukaista. Se oli väärin. Se oli järkyttävää. Mutta se oli todellisuus. Se oli maailma, jossa he elivät. Maailma, jossa valta suojeli valtaa. Maailma, jossa raha osti hiljaisuutta. Maailma, jossa uhrit kärsivät ja tekijät nauttivat. Mutta ehkä, vain ehkä, oli olemassa toinen oikeudenmukaisuus. Oikeudenmukaisuus, joka ei ollut tässä maailmassa. Oikeudenmukaisuus, joka odotti heitä toisella puolella. Oikeudenmukaisuus, joka tuomitsisi heidät heidän teoistaan. Oikeudenmukaisuus, joka antaisi heille sen, mitä he ansaitsivat. Ainakin Vesku oli uskonut siihen. Hän oli uskonut, että oli olemassa jotain enemmän, jotain parempaa, jotain oikeudenmukaisempaa. Ja ehkä hän oli oikeassa. Ehkä hän oli vihdoin rauhassa. Ehkä hän oli vihdoin vapaa. Ehkä hän oli vihdoin kotona. Vuonna 2023 Veskun poika teki päätöksen. Hän päätti julkaista osan isänsä kaseteista. Ei kaikkia. Ei niitä, jotka olivat liian henkilökohtaisia. Ei niitä, jotka satuttaisivat muita. Mutta osan. Osan, joka kertoisi totuuden. Osan, joka auttaisi muita. Osan, joka muuttaisi jotain. Hän julkaisi ne dokumenttina, joka sai nimen Veskun viimeinen tunnustus. Se julkaistiin verkossa, ilmaiseksi, kaikkien saatavilla. Ja se levisi kuin kulovalkeaa. Ihmiset olivat järkyttyneitä. He olivat surullisia. He olivat vihaisia. Mutta he olivat myös kiitollisia. Kiitollisia siitä, että joku oli vihdoin puhunut. Kiitollisia siitä, että joku oli vihdoin kertonut totuuden. Kiitollisia siitä, että joku oli vihdoin antanut heille rohkeutta puhua omista kokemuksistaan. Ja he puhuivat. He puhuivat sadoittain, tuhansittain. He kertoivat omia tarinoitaan. Tarinoita hyväksikäytöstä, tarinoita kiristyksestä, tarinoita järjestelmästä, joka oli pettänyt heidät. Tarinoita kivusta, jota he olivat kantaneet vuosia, vuosikymmeniä. Ja jotain alkoi muuttua. Hitaasti, hyvin hitaasti, mutta jotain alkoi muuttua. Ihmiset alkoivat kuunnella. Ihmiset alkoivat välittää. Ihmiset alkoivat vaatia muutosta. Poliisi alkoi tutkia vanhoja tapauksia uudelleen. Poliitikot alkoivat puhua lainsäädännön muuttamisesta. Järjestöt alkoivat tarjota apua uhreille. Ja vaikka se oli hidasta, vaikka se oli vaikeaa, vaikka se oli tuskallista, se oli edistystä. Se oli toivoa. Se oli muutosta. Veskun poika katsoi tätä kaikkea ja tunsi jotain, mitä hän ei ollut tuntenut vuosiin. Hän tunsi ylpeyttä. Ylpeyttä isästään. Ylpeyttä siitä, että isä oli ollut niin rohkea, että hän oli kertonut totuuden, vaikka se oli satuttanut häntä. Ylpeyttä siitä,
että isän kärsimys ei ollut turhaa. Ylpeyttä siitä, että isän tarina oli muuttanut jotain, että se oli auttanut jotakuta, että se oli pelastanut jonkun. Ja hän toivoi, että isä tiesi sen. Hän toivoi, että isä näki sen, missä ikinä hän olikin. Hän toivoi, että isä tiesi, että hänen tarinansa oli tärkeä, että hänen elämänsä oli merkinnyt jotain, että hänen kuolemansa ei ollut turhaa. Hän toivoi, että isä oli vihdoin rauhassa, että isä oli vihdoin vapaa, että isä oli vihdoin onnellinen. Ja ehkä hän oli. Ehkä Vesku katsoo jostain ylhäältä, hymyillen, tietäen, että hänen poikansa oli tehnyt oikein. Tietäen, että hänen tarinansa oli auttanut. Tietäen, että hänen kärsimyksensä ei ollut turhaa. Ehkä hän oli vihdoin rauhassa. Ehkä hän oli vihdoin vapaa. Ehkä hän oli vihdoin kotona niiden kanssa, joita hän oli rakastanut ja menettänyt. Mikael, hänen poikansa. Kaikki ne, jotka olivat kärsineet. Kaikki ne, jotka olivat odottaneet häntä. Ja ehkä, vain ehkä, he kaikki olivat vihdoin yhdessä. Vihdoin rauhassa, vihdoin vapaita, vihdoin kotona. Tänään kun kävelee Helsingin Kallion kaduilla, voi nähdä pienen muistalaatan talon seinässä. Siinä lukee: tässä talossa asui Vesa-Matti Loiri, Suomen rakastettu taiteilija, joka toi iloa miljoonille, mutta kantoi taakkaa, jota harvat ymmärsivät. Muistakaamme häntä ei vain hymystään, vaan myös hänen rohkeudestaan kertoa totuus. Laatan pystytti Veskun poika vuonna 2024. Hän pystytti sen, koska hän halusi, että ihmiset muistaisivat. Hän halusi, että ihmiset tietäisivät. Hän halusi, että ihmiset ymmärtäisivät. Mutta muistavatko he? Muistavatko he todellista Veskua? Vai muistavatko he vain Uuno Turhapuron? Vai muistavatko he vain hymyilevän laulajan? Vai muistavatko he vain julkkiksen? Vastaus on monimutkainen. Jotkut muistavat, jotkut ymmärtävät, jotkut välittävät. Mutta monet eivät. Monet haluavat vain muistaa hyvät ajat. Monet haluavat vain muistaa naurun. Monet haluavat vain muistaa iloa. Ja ehkä se on ymmärrettävää. Ehkä se on inhimillistä. Ehkä se on tapa selvitä. Mutta ne, jotka todella tunsivat Veskun, ne, jotka todella ymmärsivät hänen tarinansa, he muistavat. He muistavat miehen, joka taisteli. He muistavat miehen, joka kärsi. He muistavat miehen, joka rakasti. He muistavat miehen, joka yritti. He muistavat miehen, joka epäonnistui. He muistavat miehen, joka lopulta löysi rauhan. Ja he muistavat miehen, joka antoi heille jotain arvokasta. Jotain, mitä ei voi mitata rahassa. Jotain, mitä ei voi mitata maineessa. Jotain, mitä ei voi mitata menestyksessä. He muistavat miehen, joka antoi heille totuuden. Ja se totuus on tämä. Me kaikki kannamme taakkoja. Me kaikki kärsimme. Me kaikki taistelemme. Me kaikki epäonnistumme. Mutta me kaikki voimme myös nousta. Me kaikki voimme myös parantua. Me kaikki voimme myös löytää rauhan. Ei aina tässä elämässä, ei aina silloin kun haluamme, mutta lopulta. Lopulta me kaikki löydämme rauhan. Lopulta me kaikki pääsemme kotiin. Lopulta me kaikki olemme vapaita. Ja se oli Veskun viesti. Se oli hänen lahjansa. Se oli hänen perintönsä. Ei hänen musiikkinsa, ei hänen elokuvansa, ei hänen maineensa, vaan hänen totuutensa, hänen rohkeutensa, hänen inhimillisyytensä. Ja se on jotain, mitä me kaikki voimme oppia. Jotain, mitä me kaikki voimme kantaa mukanamme. Jotain, mitä me kaikki voimme jakaa muiden kanssa. Joten kun seuraavan kerran näet jonkun hymyilevän, muista, että et tiedä, mitä he kantavat sisällään. Kun seuraavan kerran näet jonkun nauravan, muista, että et tiedä, mitä he kärsivät.
Kun seuraavan kerran näet jonkun onnellisena, muista, että et tiedä, mitä he ovat menettäneet. Sillä me kaikki olemme kuin Vesku. Me kaikki olemme klooneja, jotka hymyilevät ulospäin, mutta itkevät sisällä. Me kaikki olemme taiteilijoita, jotka esiintyvät lavalla, mutta hajoavat kulissien takana. Me kaikki olemme ihmisiä, jotka yrittävät selvitä päivä kerrallaan. Ja ehkä se on tarpeeksi. Ehkä se on kaikki, mitä voimme tehdä. Ehkä se on kaikki, mitä meiltä vaaditaan. Yrittää, taistella, selvitä. Ja ehkä, vain ehkä, joskus, löytää rauhan. Löytää vapauden. Löytää kodin. Aivan kuten Vesku lopulta löysi. Ystävät, miten te suhtaudutte Vesa-Matti Loiriin? Oliko hän järjestelmän uhri, joka ei koskaan saanut tarvitsemansa apua, vai olisiko hänen pitänyt olla vahvempi ja puhua aikaisemmin? Muistatteko hänet omassa kaupungissanne? Oliko hän teille vain Uuno Turhapuro, vai tunnetteko nyt hänet toisella tavalla? Kirjoittakaa mielipiteenne kommentteihin. Meille on tärkeää tietää, miten hänet muistetaan. Painakaa tykkäystä totuuden puolesta ja tilatkaa kanava, jotta emme unohda niitä tarinoita, jotka on kerrottava. Sillä vain muistamalla voimme muuttaa tulevaisuutta. Vain ymmärtämällä voimme parantaa. Vain puhumalla voimme vapauttaa ne, jotka ovat vielä vankina omissa salaisuuksissaan. T. T81,3 kilotavua, batch, inference, 6972, BE01, AF, D1, 80, FEC, 1, C3, 94, 6, F1, .CSV. Tema 5. Vesa-Matti Loiri, .TXT.